kiitos. Kiitoksia. Minulla tämä sairaus on kuulunut ja se on myös näkynyt. Minua ei ole koskaan epäilty psyykkisesti sairaaksi. Minä sairastuin Oulun yliopistollisessa sairaalassa. Siellä oli hometta. Olen sisäilmasiedätyksellä sairastunut sairaanhoitaja, terveydenhoitaja. Olen Oulun vammaisneuvoston jäsen. Olen Oulun seudun hengitysyhdistyksen vertaisohjaaja ja Hengitysliiton kouluttama kokemusasiantuntija. Olen myös terveydenhoitaja ja sosionomi. Olen äiti, mummi, ystävä, sisko, serkku, täti, kummitäti, anoppi, eläkeläinen, naapurin täti ja varamummi, naapuri ja entinen työkoveri. Siis minulla on elämässä paljon muutakin kuin vain tämä homesairaus. Kun sairastuin syksyllä 1999, niin poistimme näitä kukkia työpaikalta, koska siellä haisi home ja siellä haisi vanhalle kellarille. Se ei auttanut. Mä menin aina vaan huonompaan ja huonompaan kuntoon ja sitten työterveyslääkäri lähetti minut sinne päivystyspoliklinikalle ja siellä sitten minua tultiin ihmettelemään. Nämä kandit tulivat kuuntelemaan sellaisia keuhkoja, mitä ei nykyaikana usein kuule. Kaikkien näiden jälkeen minulla on ollut kaikkiaan 26 kortisonikuuria. Ja sitten sairasloma ja kuntoutuksen ja kuntoutustutkimuksen ja uudelleen koulutusvaiheiden jälkeen pääsin ammattitautitutkimuksiin vuonna 2003. Sairastuin siis vuonna 1999 ja 2003 jo pääsin sinne ammattitautitutkimuksiin. Minut lähetettiin Oulun ammattitautien poliklinikalta, koska he sanoivat, että minä olen heille liian vaikea tapaus. Tammikuussa 2003 menin työterveyslaitokselle ja olin niin huonossa kunnossa, että he sanoivat, että ei minua voi nyt tutkia, kun minä olen niin huonossa kunnossa. Ja minut lähetettiin kotiin 3 kuukaudeksi kortisonikuurin kanssa toipumaan, koska olin niin huonossa kunnossa. Työterveyslaitoksella tutkittiin, minulta löytyi myös varastopölypunkkiallergia. Varastopölypunkithan viihtyvät näissä hometaloissa ja syövät näitä homeita. Ja pitkien sairaslomien jälkeen tosiaan pääsin sinne, olin ollut siellä homekoulussa, mä olin siellä uudelleen koulutuksessa ja oireilin myös siellä koulussa ja minulla oli siellä kaasunaamari, että mä pystyin siellä olemaan. Kirjaston kirjoja minä luin sitten tämmöisen hengityssuojaimen kautta. Sitten mulle altistettiin ennen näitä tutkimuksia minulle sanottiin, että nämä ei ole ollenkaan vaarallisia nämä tutkimukset ja voi mennä astma vähäksi aikaa, muutamaksi päiväksi voi mennä epätasapainoon. Ei sanottu, että mitä siitä kaikkea voi tulla. 2 ensimmäisen homelajikkeen jälkeen minut lähetettiin kotiin, koska oli pääsiäisen pyhät. Ja Oulussa minulle tulikin sitten sellainen astma, tämmöinen hyvin myöhäisreaktio. Eli mä otin astmalääkkeitä, minusta tuntui, että mä tukehduin ja mä otin uudestaan astmalääkkeitä. Sitten mulla tuntui, että mulla ei yhtään hengitys kulje ja mä lähdin taksilla sitten päivystykseen. Siellä päivystävä lääkäri katsoi minun äänihuuleni ja totesi, että ne ovat aivan turvoksissa. Mulle ei tullut yhtään ääntä. Ja hän sanoi, että hän muuten aloittaisi mulle kortisonikuurin, mutta koska mulla oli kesken nämä työterveyslaitoksen altistukset, niin ei voitu aloittaa tätä kortisonikuuria. Mä sain astmalääkettä sitten spiiralla ja sitten mulla hengitys taas alkoi kulkemaan. Näiden pääsiäisen pyhien jälkeen mä menin työterveyslaitokselle ja mä pyysin sieltä päivystyksestä tämä epikriisi ja sanoin, että mulla oli edellisenä päivänä vielä 37 ja 5
kuumetta ja mulla on normaalisti 36 ja 2 ja mä sanoin, että mä sain tämmöisen voimakkaan reaktion ja ne sanoivat, että no ei se mitään, kyllä me voidaan vielä sua altistaa. Ja sitten altistuksia jatkettiin. Mä täällä kammioaltistuksessa hengitin tämmöistä höyrytettyä Cladosporium cladosporioides homelajiketta. Aluksi ei tuntunut mitään, mutta sitten 2 tunnin kuluttua tuli taas hirveä reaktio. Mä yskin ihan tauotta kello 23 saakka yöllä ja mulla tuli verta nenästä ja ääntä ei tietenkään tullut yhtään. Sitten mä hikoilin ihan sillä, että mä kävin parin tunnin välein tai tunnin välein kävin aina vaihtamassa kuivat vaatteet suihkun jälkeen, että mä olin aivan hiestä, tuskan hiestä märkä. Ja näiden PEF-arvot laski niin paljon, että mä sain ammattitautidiagnoosi, eli minulla on työperäinen astma ja allerginen nuha. Seuraavana päivänä, kun mä heräsin, niin mulla oli ihan mieletön pääsärky. Se ei millään lähtenyt pois millään lääkkeillä. Mulle annettiin vaikka mitä lääkkeitä, niin ei mennyt ohi. Sitten mä lähdin tuonne, mä oon Oulusta kotosi, niin mä lähdin mun enon luokse tuonne Keravalle odottelemaan yöjunaa siellä. Ja siellä tulikin sitten kello 18.15 tuli taas tämmöinen myöhäisreaktio. Ja mä aloin siellä yskiä ja mulla tuntui aivan, että mä tukehdun siellä. Mulla oli mukana kortisonia ja mä otin 40 milliä kortisonia, niin kuin mulle on lääkäri antanut ohjeet, että jos tulee tämmöinen huono olo, niin voi ottaa sitä kortisonia. Ja sitten kun mä pääsin sieltä Keravalta Helsingin asemalle ja kun mä astuin junasta, niin mulla ei polvet meinannut kantaa. Mulla polvet tärisi ja mulla särki keuhkoja ja musta tuntui ihan, että mä tukehduin ja mä olin aivan taas tuskan hiestä märkänä. Oulussa mä menin heti tuonne keuhkolääkärille ja näistä työterveyslaitoksen toipumisista, näistä siis altistuksista toipuminen vei noin 1,5 vuotta. En voinut käydä ulkona. Mä aloin heti yökkäilemään näistä ulkohomeistakin. Kun mä lähdin kauppaan, niin mä yökkäilin ja menin kauppaan, kun oli pakko käydä kaupassa. Mulla särki niveliä ja mulla särki pitkiä luita ja mulla oli useita antibiootti- ja kortisonikuureja. Vuonna 2005 minut lähetettiin reumalääkärille ja hän diagnosoi mulle fibromyalgian. Ja ilmeisesti se puhkesi näistä altistuksista. Kukaan ei voi sanoa, oliko näin. Ja vaikka mä kävin tämän sosionomikoulutuksen loppuun ja erikoistuin lapsi- ja nuorisotyöhön, niin sekään mieluisa työ ei onnistunut. Riitti, että ryhmässä oli yksi homekodissa asuva lapsi, niin sai hänestä rajuja astmakohtauksia, päätä ja silmiä, särkiä, ääni meni täysin pois. Myös työkaveria ja lasten vanhempia hajusteita ja tupakan haju tekivät oireita. Sain työkyvyttömyyseläkkeen 2004. Pitkät kortisonikuurit aiheuttivat minulle kaihin molempiin silmiini ja silmäni leikattiin heinäkuussa 2010. Jälkikaihi poistettiin laserilla tämän vuoden tammikuussa. – 2007, kun yskäisin, tuli yhtäkkiä, niin kuin jokainen tietää, että tulee yhtäkkiä semmoinen yskäsy, niin tuli semmoinen mieletön kipu tuonne selkään ja mulle tuli semmoinen välilevyn pullistuma, eli prolapsi, joka leikattiin joulukuussa 2008. Kesällä 2009 en sitten pystynytkään enää rullaluistelemaan, mikä oli mulla erittäin mieluisa harrastus. Pääsin neurologian poliklinikalle vuonna 2010 ja minulla löytyi lievä polyneuropatia, eli jalkojen hermotus ei toimi polvien alapuolelta kunnolla. Vuoden 2014 ja 2015 niin todettiin, että tämä polyneuropatia on edennyt. Olen kysynyt monelta lääkäriltä ja he sanovat, että se on hyvin todennäköistä, että se johtuu näistä homemyrkyistä, mutta ei ole mitään mittaria, millä sitä voidaan mitata. Se voi olla sitä, mutta se voi olla, että se ei ole sitä. Ja tämä on sitten mulla on tullut tosiaan tämä näistä 26 kortisonikuurin jälkeen osteoporoosi. Ja se on aiheuttanut, että kaatumisten jälkeen mulla on tullut murtumia käsiin ja jalkoihin ja milloin minnekin.
Ja keväällä mä kaaduin niin, että ihan suoraan, että mä kaaduin kasvoilleni, niin mulla nenä murtu ja sitten jouduttiin leikkaamaan nyt tämä nenästä tuli näitä kiviä jäi tuonne nenään, että on ollut tosi paljon, koska sinne jäi asfalttimursketta. Pyysin toukokuussa rollaattorin ja sain sen, koska en enää uskalla kävellä ilman rollaattoria. Vaikka olisin miten hyvässä kunnossa, niin edelleenkään en kestä hometalon hajuisia ihmisiä, enkä eläimiä, enkä hajusteita. Tämän sairauden kanssa voi elää, mutta se rajoittaa elämää. Kaikki ystävät eivät voi käydä kotonani, koska asuvat hometaloissa tai minä en voi käydä heidän kotonaan. Ja myös julkisilla paikoilla, bussissa ja lentokunnassa ja junassa tulee usein rajuja oireita. Astmalääke on oltava aina mukana. Kiitos.